Hyvä lettu perustuu kahteen seikkaan. Toinen on pannu. Hyvä pannu sellainen, jolla se lettu lähtee hyvin irti ja paistuu. Ja toinen on tietysti taikina. Ja taikinoitahan on vaikka kuin monenlaisia, mutta aivan perustaikinastakin tulee hyviä lettuja. Siinä letussa tapahtuu tavallaan semmoinen niin sanottu Maillard-ilmiö, että kun se paahtuu, niin siihen tulee aromeja. Ja näinikäisten lettuhan monta yleensä tehdään sillä lailla, että se on mukavasti ruskeaksi paistunut. No sitten taas pannusta, niin silloin kun heitetään lettuja, niin siinähän justiinsa on tosiaan tärkeä se pannun muoto. Ja sitten yleisesti ottaen, että pannu on puhdas. Ja sitten ehkä kolmas seikka on nuotio tai tuli. Sen on syytä olla kuuma. Että lettua paistetaan niin mielellään sillä lailla, että se laitetaan aina kuumaa ja vedetään välillä sieltä kuumasta pois, jotta se niin eräällä tavalla lepää tai kypsyy. Ja siinä ne oikeastaan ne avainkohdat onkin.